Nenäpäivänä me saatiin yhdessä kerättyä yli 5000 euroa hyväntekeväisyyteen. Mä tein myös lupauksen, että me kuvataan Lakon kanssa video, jos tämä ylittyy. Nyt on aika lunastaa se lupaus. Ja jos tulevat videot kiinnostaa, niin kannattaa tilata kanava. Mä saan aivan loistavan idean 400 000 tilaajan spesiaaliksi, eli jos se saadaan täyteen, niin luvassa on jotain ennennäkemätöntä. Mä vannoin, se tulee olemaan jotain, mitä ei ole ennen tehty. Miten niin sä haluat tietää, mitä se on? En mä nyt vielä kerro. Nauttikaa videosta. Haloo, kop kop kop, haloo, kuka siellä, haloo. Haloo, kuka siellä? Minä. Mitä herra siellä teet? Anteeksi, mä tuun pois. Tuun. Mä pääsin aikaisemmin vähän kiertämään sun maailmassa. Ja mä puhun siitä, kun se olisi ollut, tiedätkö, joku Walk in the Park. Siis se on älytön kunnia päästä käymään sun single player maailmassa. Nyt on aika sun astua mun maailmaan. Nimittäin Herpacrafti, joka on multiplayer maailma. Täällä on tällä hetkellä 68 muuta pelaajaa odottamassa. Mulla on 69. Aika eeppistä. Tiedätkö, mä oon täällä spawnilla venaamassa. Ole hyvä ja liity mukaan. Ensimmäistä kertaa. Tää on se, mitä uusi pelaaja näkee, kun se tulee tänne. Minä liityn. Herra jestas. Herra jestas. Älkää lyökö mua. Älkää lyökö mua. Miksi sä lyö mua? Haha. Kuka nauraa nyt, you peasants? Mä oon täällä yläparvella. Hei, what up, what up? Ja itse asiassa, kun sä painat tabilistaa, eli vanha kun mitä ne viskoo, se on jollain. En tiedä, lumipalolla. Me ollaan tehty sulle harvinainen rooli tänne. Nimittäin L, eli Lakko. Ensimmäinen L mulle. Ensimmäinen L. Oliko eka oikeesti? Oli. En minä kato lukioa käynyt, niin sillä mä sitä L meinasin, en mä muuten. En mä tiedä, mitä sä meinasit. En mitään. En tietenkään. Ei mulla ollut mitään mielessä. Hetkinen, sua seuraa jokin. Joo, älä kysy, kun mä ihan itsekään tiedä. Sami, älä seuraa. Samppa haluu editoida, niin se on tässä sen takia. Tervetuloa Herpacraftiin. Me itse asiassa liikutaan tästä saman tien eteenpäin. Sulla on semmonen kompassi siellä sun valikossa. Sinä olet Lakon tiimissä. Paras ollakin, kun minä olen Lakko, helvet. Valitettavasti tää meidän käynti, tai oikeastaan sun käynti Herpacraftissa, ei tule mitenkään pelkkää ruusulla tanssimista nimittäin. Me ollaan saavuttu nyt paikkaan, jossa me tullaan taistelemaan keskenämme. Mä olen odottanut tätä, ystävä hyvä. Ai sä oot venannut tätä. Tää on hyvin aidattu alue ja vastakkain Lakon tiimi, yllättäen sä johdat sitä tiimiä. Ja tuolla toisella puolella on Herpan tiimi, eli siis minun allekirjoittaneen. Kun peli alkaa, sinulla on 3 minuuttia aikaa kerätä resursseja. Se tiimi voittaa, kuka on viimeisenä hengissä. Onnea taistoon. Täällä tulee olemaan meidän lisäksi molempien tiimeissä 24 pelaajaa, jotka taistelee meidän rinnalla. Ja me ollaan tiimijohtajat. Se voi ehkä päätellä jostakin. Herra kenraali. Niin kuin näet, niin täällä on vähän resursseja. Nössöille tommonen rauta. Se on ne nössöt on kutsut tiimissä. Niin on. 3 minuutin jälkeen muuri tulee alas ja alkaa älytön sota. Onko sulla mitään viimeisiä sanoja ennen kuin saatat turpaa? Mitä sä löysit? Mikä toi? Mä yritin tehdä katoamistemppu. Se oli joku kirja, mikä oli katoamistemppu nimellä. Mitä sen kirjas lukee? Pystyykö se tavaa? Ei, siis se vaan hävisi. Se hävisi. No niin. Ehkä se katoamistemppu oli nimenomaan just siinä. Viimeiset sanat. Tässä sä nyt on. Olen vähäsanainen mies. Oliko se siinä? Se oli siinä. Siellä vielä voit mennä sinne omaan päätyyn, kiitos taulusta. Sieltä löytyy laatikko, jossa on pieni apuväline vielä tähän hommaan. Se on tyhjä. Onko? On. Okei, sieltä piti olla elytrot. Eikö oikeesti ollut mitään? Voi hemmetti, tyhjää täynnä. Mä käyn vähän runnuttamassa mun äijä. Tai siis puhumassa niille nätisti. Nyt pitää rauhoittaa itsensä nopeasti. Papi! Mitä vittua? Mitä? Ai mun korvat. Lakon rakettipaketti oli erittäin tyhjä, siellä ei ollut mitään. Hei, anna mun raketit! Ah, niinku olis jo. Mä tykkään, miten täällä on niinku nää värit myöskin. Mä oon punainen, sä oot vihreä. Kyllä meidän rakentajat on miettinyt ihan kaiken, eli rakkautta heille. Joo, propsit heille, vaikka mä tässä nyt räntännytkin. ihan hyvää työtä olette tehneet. No on ihan hyvää porukkaa, kun ne oppii tuntemaan. Mä toivotan sulle pelkästään hyvää onnea. Me ei tulla olemaan samassa puhelussa nimittäin tämän matsin aikana. Joo. Mä en aio kertoa sulle mun taktiikoita, mulla on hyvät pläänit täällä. Mikä ihme on mun strategia? Tappaa kaikki. Yeah, that's it. Mulla on timantti kamat. 3 minuuttia aikaa kerätä kaikkea resursseja, mutta mihin mä sitä 3 minuuttia tarvin? Herran jestas, toi muuri on pystyssä. Se on muuten iso. Mä oon täällä yksin, mä haluun tiimikavereita tänne. Kun mä tunnen näitä servun pelaajia, niin mulla on niinku tiettyjä tyyppejä, ketä mä toivon, että ketkä tulis tänne niinku mun tiimiin, koska mä tiedän, että siellä on semmosia, jotka on oikeesti tosi taitavia. Ei oo todellista! Tässä oli yksi niistä, kenet mä toivon mun tiimiin. Ahtista on mun tiimissä.
Nice! Ota tuo mun Diamondi chestplate. Loistavaa. Hei! Reiska! Ja Smurfi. Hei, what up? Tää tulee Niki. What up? Mun taktiikka tulee olemaan se, että mä laitan tähän tyyliin jonkun uuni ja yritän siinä sitten poltella rautaa kaikille, että ne pääsee aina sitten siitä hakemaan ja rakentelemaan itsellään. Lakollakin alkaa muodostua tiimiä. Kyllä sielläkin on joitakin tuttuja nimiä. Tiedättekö, mitä Michael Jackson teki hississä? Ei sitä voisi painaa. God damn it! Mitä veikkaatte katsojat? Kumpi voittaa? Team Lakko vai Team Herpa? Kirjoittakaa kommentteihin nyt, ennen kuin tää matsi on alkanut. Se on alkanut! Teille tuli kiire. Äkkiä, nyt mullakin tuli kiire. Jos haluatte tällaisia videoita lisää, niin tykätkää videosta ja kommentoikaa alle myöskin, että kenen kanssa te haluaisitte seuraavaksi nähdä tämmösen VS-videon. Mutta nyt keskitytään tähän matsiin, koska tää pitää voittaa. No olen nyt ei tehnyt mitään olla kivillä varmaan, mutta otetaan sitä puuta. Mä teen lapio. Jos tällä lapiolla pääsee yhtään minnekään. Tulee nimittäin kiveä saman tien vastaan. Op! Okei. Okay. Hello! Nyt ne lukitsi mut tänne! Ei mulla on mitään. Oh, come on. Mä yritän vaan nopeesti tehdä uunin jengillä. Seinät laskeutuu 8-5. Ei tää aika riitä mihinkään. Oh damn, oh damn, oh damn. Kiitos, kiitos. Mä haluun pois täältä. Saisinko mä vähän kiveä? Äkkiä se uuni pystyy. Ei menkää hommiin! Älkää hakatko mua, vaan menkää hommiin! Tehkää asioita. Just tommosia tiimiläisiä tänne ei kaivata. Mitä mä teen? Nyt mä saan tehtyä kivihaku ainakin. Noi. Mä nimittäin pääsen pois täältä. Mä oisin päässy... God damn it. Mun on pakko nostaa tässä vaiheessa ylös. Ei tässä enää voi. Itseasiassa mun pitää saada itselleni materiaalia. Fuck, kun mä oisin vähän miettinyt. Mä tarvin vähän materiaalia vielä kiivetä. Se alkaa olla viimeiset 15 sekkaa. Sitten me lähdetään taistoon. Ihan niinku hyvä kenraali tekis. Joka opastaa joukot kohti sotaa. Niin mä nostan kädet niskan taakse. Ja syötä mun sotilaat susille. Tiimikapteenina mun pitää olla täällä kärjessä. 5 sekkaa, niin toi tulee alas. Taisto on käynnissä. Ei! Taisto on käynnissä, let's go! Siellä ne näkyy, mutta missä on Lakko? Nyt mun pitää lähteä kyllä samaan tien tuhoamaan tätä porukkaa. Oi oi oi, ei saa olla liian täällä keskellä vielä tässä vaiheessa. Hyvä! Eihän ne maha mitään meille! Mä tuun täältä jo. Sä et arvaakaan. Nyt se on jumissa siellä vedessä. Noi, se on siinä! Murskatkaa ne! Tälle me saadaan tavaraa, me saadaan niitten kamat myös. Yeah, let's go! Siellä on lisää. Noi! Hyvä! Hyvä jengi! Just näin! Mutta missä on Lakko? Mä en näe Lakkoa. Musta tuntuu, että mun pitää olla se, joka tuhoaa sen. Siellä se on! Mä teen iso damage, big damage. Oh, siinä on herbalisti! Ei, me vaihdettiin äsken osumat! Nonnii! Se on targetti. Se on targettina. Älä nyt soomari tuu sieltä. Come on! Bring it! Ja se tuijottaa mua. Mä lähden tämän kovan pojan perään. Älä yhtään yritä. Ei, niitten kimppuu. Oi, oi, oi. Ai! Ei pysty, ei voi jäädä kaikki alle. Sinne mennään. Oot sä hiiri vai mies, hä? Peräytykää pojat! Kerätkää kamaat, ehkä paremmat kamat itellenne. Kato, mä isken täältä. Mä isken. Jessus, paljon meitä on vielä. Onhan meitä. Tää alkoi jotenkin todella nopeesti tää koko homma. Uskomattoman intensiivinen taistelu. Vai niin. Taustatuki saapuu, kato. Nyt on joku vähän pulassa. Herra jestas, niitä on paljon! Ne gangappaa tolleen! Eihän me maheta mitään! Älä mene yksin! Älkää menkö yksin! Kattokaa, mikä kasa niitä on! Oh no. He's dead. Yes. Ah! Go, my dudes! Ei! Mä kuolin! Ei oo todellista! Charge! Mä teen iso damage, big damage. Hei, tänne tippui yksi. Ilmanen tappo. Noi. Yes! Mä saan varmaan ensimmäisen tapon tässä. Tää näyttää hyvältä. Let's go! Miten mun äijillä menee tällä hetkellä? Vähän heikon puoleisesti. Täällä niitä vaan kaivelee ympäriinsä. Mikäs täällä on meininki? Okei, täällä on ihan kunnon taktiikat käynnissä. Pojat yrittää kasata itselleen rautakamoja. Siellä on vielä yksi. Mikki hiiri. Done. Onks täällä vielä? Vai se on siellä? I'm going. Ilma isku. Ai, se oli siinä. Näin se tehdään. Ei, tää on meidän, eiks niin? Tää on meidän. Ottakaa tosta vähän lahjoja. Ottakaa lahjoja. Viekää kaikki. Tähän on ihan kauheeta. Ei jestas, ei meillä ole enää kuin 3 tyyppiä. Tällä hetkellä näyttää pahasti silleen, että Lakon tiimi vietä, mutta vielä vähän liian aikaista sanoa. Ne koittaa haravoida tätä aluetta parhaansa mukaan. Kato, siellä on taas. You're dead. Ei.
Meillä on enää yksi tyyppi. Missä se on? Doon papana. Tää on nyt kaikki sun niskassa. Ja kaikki täällä on sun niskassa. Nuudeli, hei mä ylennän sut. Ota tosta tota timanttipanssari. Ota siitä. Oho, lakko antaa täällä niinku kamoja jo eteenpäin. Mä ylennän sut, sä oot kenraali. Eiku siis, mä oon kenraali. Kato, en minä näitä tarvis, varmaan sanoo siellä. Mä veikkaan, että mä pärjään ilman tota timanttipanssari. Siellä se on. Oho, nyt on kyllä puristuksessa. It's done! It's done! Hyvin taisteltu! Punainen tiimi on voittanut tämän matsin, okei! Okay. Tää on kaunista. Hyvät katsojat, hyvät ystävät. Me tehtiin se. Okei. Okay. Joo, joo. Ole nyt hiljaa. Mä olin aivan varma alkupuolella, että me viiään tää aivan 100-0, mutta ei sinne päinkään. Te vaan jylläsitte päälle. Miten ihmeessä? Teillä on joillakin timanttikamoja täällä. Sä annoit ainakin jollekin jonkun, mutta täällä joo, on muillakin. Annoin, mutta, joo, mä huomasin kanssa, että jollain toisella oli timanttipanssaria. Mä en tiedä miten. Huomasin kanssa, että me oltiin ihan älyttömässä alakynnässä, koska te tulitte semmosena isona kasana. Niin kuin te ootte nytkin isona kasana. Meillä on yksi sana meidän tiimityötä kuvaava. Se on lojaalisuus. Mutta siis tässä näkee sun tiimin taas, niin kuin missä välissä ne kirjoitti tänne lakko? Mitä hemmettiä? Missä? Käykää tsekkaamassa Lakon kanava, se on tommonen aloitteleva YouTubettaja. Siisti saada sinnekin vähän porukkaa, niin käykää katsomassa. Kiva saada vähän yleisöä. Tällä hetkellä tehnyt vaan mun äidille videoita, niin se on hyvä, että sinne tulisi jotain muitakin silmäpareja. Tota tämmönen kysymys, mites toi lakko, eiks herpa, et milloin God damn it. Jos vaan jotenkin pystyy yhdellä luodilla ampumaan meitä molempia niinku omille nilkoille, niin toi oli just se. Kiitos matsista. Mitä tarvii tehdä, että saadaan toinen matsi aikaan? Revanssi. Sanotaanko sellainen 20 tonnia. 20 kiloa. 20 kiloa, kato. Sitten tulee dupataan meemme ja nelonen. Ja kolmonen jäi välistä, mutta eipä näitä, kuka näitä laskee. Ammutaan taas omiin jalkoihin. Ei, älä. Miksi me kaivataan kaikki luurangot ite kaapesta ulos? Tällä kertaa se pitää. Kiitos, että katsotte videon. Ja kiitos, Lakko. Hei, kiitos. Hei, hei. Juu, semmonen matsi. Turpahan sieltä tuli, mutta hauskaa oli. Kertokaa tuolla alhaalla kommenteissa, että kenen kanssa me seuraavan kerran otan matsia Minecraftin puolella. Muistahan myös tykkäällä videosta. Sinä ja minä nähdään tulevissa videoissa. Se on moro.